mulla on pleittiä vaan. Mä hoitella loppuun. Se aika hyvin se heitti ton niinku nadeenkin vielä. Että niinku se... Tuolta. Okei, sulla on tapettu. Joo. Se oli ihan one shot, otti kuormuri. Mä en näe. Täällä on kasvi, oi vittu. Oi vittu, se tapatti itsensä! Okei, okay, mulla ei oo yhtään leittiä. Sieltä tuli nimeltään aika paljon kutia tähän suuntaan, niin mä olin vähän paskana. Siis mitä se teki? Ajoiko se itse päälle? Tuli mun vieres. Okei, mä ostan nyt vähän pleittiä tästä. Pärjään. Hyvä. Ai, takaa! Enemy precision airstrike. This is Phoenix 3. Strike inbound. Enemy precision airstrike. Stay alert. Pressa meni vähän huutin. Joo, ei mä mitään. Mä en kato kuolle sun pressaa, niin kaikki täytyy. Enemy still alive. Repeat. Gas is moving in. Oh, ai mun takaa. Mut notices. Down. Noin, jes. Kuoliks sä sieltä sinis? Ei. Tapoin sinisee. Kun ei ollu helppo toi äsken mikä tilanne varsinaisesti. Tulee kahdesta suuntaan. Edestä. Sieltä talolta. Joo, ala ikkuna vasen. Joo. Älä ammu, silloin toi... Joo. Raja. Mä voisin ottaa tossa semmosen klassin, missä mulla on bazooka, niin mä pamautan sillä kertaalle ja sinne. Eiks niin? Nice. Olkaa tuolla kans. Okei. Mikäli kattoo tänne. Tossa on toi syvennys tossa. Joo, se voisi olla. Mulla on daddy. Mä otan vähän tähän mäkeen. Eiks niin? Sulla on uavi, mulla on uavi. Kaikki sanoo uaaa. Ai vittu, mä painoin väärää nappia. Joku ampuu ihan tästä. Jop. Mulla on hyvä peite tästä, mä en vaan näe sinne itse. Mulla on aika hyvä spotti mun mielestä. Location marked for you. Gas is moving. Okei. Mä näen tässä ihan kivasti alueelle. Sinisessä mutta... äijä. Joo. Mulla ei oo naste, eikä sulla. Ei oo bladei. Mulla on täydet. Sinisessä äijä. Jop. Näen. Copy that mark. Hävit hirveesti. Tässä on ihan hyvää suojaa jopa. Oi. Joo, ne ampukaa tolta. Laitan yhden UAV:n. Laita vaan. Ui. Ja ne näkyy kaikki. Jop. Palataan nebula. Daddy. Tää on meidän pelikro. No, ne tulee... Mä räkkäsin yhden tähän näin ihan meidän alopuolelle. Yks tulee kohta varmaan tuolta tulos. Mistä uavi? Tää oli tonne. Ai. Mä selfaan, älä huolimu. Älä huolimu. Hyvä. Yks vetäjä. Noni. Kyllä. No, näin kai siinä. Se oli aika hyvä.